Tuolla puntukassa. Oliko täällä? Vedeekö? Mennään. Mennään. Kassi täällä. Täällä on yhdessä. Hyvä. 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 Tää oli aika yleinen pisku tällä, tää joku kunni. Joo. Painavia. Niin on, niin tota. Niin takoputki ei ollenkaan, että ääni on aika kauhean ääni. Joo. Kauhean pitkä maa on, mutta on tässä jotain ihmeellistä. Niin, mutta, on tässä niin. Joo. Ei tääkään oikein, kun tässä on nähnyt vielä. Täällä on vielä joo, niinpä. No minkäs sille tehdään? Ei sille turha siitä valittaa. Niin. Säälle me ei pystytä mitään. Laitettiin liinulla aina, minkä kokoinen on se veden tai jään vahvuus. Ja 60-70 oli, että joutsalaisella siisi mennä. Tää on nyt sitä varten. Tää, että noin laitettiin tuon kaulaan, ettei se vesi mennä takaisin sinne. Siis missä ne on? Sumijärjessä. Suola. Ah,
totta, juu, mä sanoin, että semmonen kuin 2 viikkoa takaperin juonut. Ei tullut mielenkä lähteä. Sitkö se on Siellä on niin joka vehkeä väriä, tää on valmetin punainen. Joo, joo. Se ei ole kyllä vielä tervaa, mutta samallahan se lirisee on se tervaa niin, tai tervan kusta. Niin. Se oli aivan ongelmaa, kun
Niin, on juuri, että tämmöinen täytyy olla. Kolmivitainen verkko on parempi. Niin, tosi hyvä tilakone. Harvassa ajassa on ollut... Tuli kaikkia tällaista. Ruskea, meillä oli samanlainen perikunnalla. Punaiset pyörät ja no. Sitten oli tämmöinen. Mikä tämä vuosimalli sitten? Tämä oli aika edistyksellinen siltikin, vaikka sille naureskeltiin. No, sanotaan, että 52 vuonna, kun ensimmäinen supermajori iso, niin sitten kun supermajori tuli, taisi olla 60. Joo.
Mitäs silloin tuota tuulikunta pyöritettiin, kun on ollut? Mitä se on tuulikunta? Se on vähän semmoinen ylläpito tuuletin, että sinne niinku saa niinku semmoisen pienen perustuhalluksen. Joo, säilyy. No niin säilyy tää. Ei tarvitse koko ajan niin veivata sitä. Niin on. We'll be right back.
Joo, 2:50 takaisin.